Varmasti nyt moni tätä videota katsova miettii, että kenestä näköjään saksankielisistä miehistä oikein olen vaihtoehtoisen historian aiheista tarinaa alkamassa kertomaan. Ja allekirjoittaneen vastaus on, Saksan asevoimissa jalkaväen kenraalin asemaan aina yltänyt sotilas, jolla oli sotakokemusta jo ensimmäisen maailmansodan vuosilta, mutta josta tehtiin etenkin Ranskan maalla sankarin veronin mies toisen maailmansodan päätyttyä. Ja sanotaan jo tässä vaiheessa sellaista, että tuollaisen sankarin maineen syntymisessä oli tuolloisen Saksan valtionpäämiehellä Adolf Hitlerillä oma todella vahva vaikutuksensa. Hän kun määräsi vuoden 1944 puolivälissä niin aiheuttamaan suurin suurta tuhoa Ranskan pääkaupungissa Pariisissa päin. Mutta aivan ensiksi kerron tiiviissä tahdissa tämän Dietrich von Soltzit-nimisen miehen elämän tarinan, ennen kaikkea hänen sotilasuransa etenemisen, jonka aikana selitän myöskin, että miksi juuri Ranskassa hänestä tuli niin suuresti arvostettu sotilas Saksan kansalaisuudestaan huolimatta toisen maailmansodan jälkeisinä vuosina, kun kerran vieläpä Ranskan kuuluisa pääkaupunki Pariisi oli tuhoutumisen uhan alla Adolf Hitlerin antamien käskyjen johdosta. Sanottakoon näin heti alkuun, että hänen synnyinpaikkansa ei enää kuulu Saksan-nimiseen valtioon, sillä vuoden 1894 marraskuussa sijaitsi tuolloisen Saksan keisarikunnan itäosissa hänen syntymänsä aikoihin Gräflich Wiese niminen pikkukaupunki, mutta sitten toisen maailmansodan jälkeen Puolan maan länsirajaa siirrettiin niin paljon, että tuon saksalaisen sotamiehen synnyin paikan nimi muutettiin noiden suurten muutosten yhteydessä puolankieliseen muotoon Lakabrudnicka, joka siis nykyisten Puolan ja Tsekin välisellä rajalla sijaitsee, ja hän pääsikin yli 30 vuotta myöhemmin sotimaan noiden lapsuutensa maisemien läheisyyteen kansallis-sosialistisen Saksan alaisena sotilaana, mutta kuten jo aiemmin mainitsin, oli hän sotimassa jo ensimmäisen maailmansodan aikoina hieman yli 20-vuotiaana aikuisen miehen alkuna länsirintaman tapahtumien aikaan keisarillisen Saksan alaisuudessa, yllättäen sotilasarvonsa puolesta aina luutnantin asemaan, ja kun sitten koitti niin kutsutun Weimarin tasavallan ajanjakso Saksan nykyhistoriassa, niin muodostettiin uudenlaiset asevoimat saksalaisten keskuudessa nimeltään Reichswehr, jossa oli vain kaksi aselajia, jalkaväki ja merivoimat, mutta ei siis ilmavoimia saksalaisista näkökulmasta katsottuna todella ankaran Versailleen rauhansopimuksen sisällön mukaisesti, ja Dietrich von Soltitz yleni omalla kohdallaan vuodesta 1929 ratsuväen kapteenin asemaan, tuohon maailman aikaan, kun muutenkin ratsuväki oli hyvin oleellinen osa käytännössä kaikkien asevoimien toimintaa valtiosta ja kulttuurista riippumatta. Mutta vaikka sitten vuodesta 1933 eteenpäin Saksan kansallissosialistinen työväenpuolue, lyhennettynä sanoen NSDAP, oli tarttunut vallan todella vahvaan kahvaan Itävaltalla syntyisen Adolf Hitlerin johdolla, niin tämän kapteenin asemaan Saksan asevoimissa, jonka nimeksi tuli vuodesta 1935 Wehrmacht, yllättäen miehen ura jatkui ja niinkin hyvin jatkui, että 3 vuotta myöhemmin, jonka tapahtumisen vuonna Itävallan maa liitettiin Saksan alaiseksi maailmankolkaksi, tuolloinen ratsuväen kapteeni Dietrich von Soltitz ylennettiin majuriksi, eli aika lailla korkeaan asemaan, ja myös seuraavana vuonna syttyneen toisen maailmansodan vuosina hän oli mukana useilla hyvin laajalti tunnetuilla taistelutantereilla niin Euroopan itä-, etelä- kuin myös länsiosissa, sillä ensiksi vuodesta 40 aikana hän otti osaa Hollannin toiseksi väkirikkaamman kaupungin Rotterdamin valtaukseen, joka sai aikaan melkoisen laajamittaista tuhoa, josta nämä valokuvat kertovat puhuttuja sanoja paremmin. Ja hän ansaitsi ritarin ristin mukana olemisensa johdosta, jonka lisäksi hän yleni tuon saman vuoden syyskuussa everstiksi sekä rykmentin komentajaksi. Kun sitten kesäkuun 22. päivänä
Vuodessa 1941 alkoi Saksan asevoimien massiivinen hyökkäys Joseph Stalinin johtama Neuvostoliittoa kohtaan operaatio Barbarossan merkeissä, niin Dietrich von Soltitz osallistui omalla kohdallaan lokakuun 1941 ja heinäkuun 1942 välillä tapahtuneeseen Sevastopolin satamakaupungin piiritykseen viime vuosina paljon esillä uutisissa olleen Krimin niemimaan eteläosissa Mustanmeren läheisyydessä kesäkuun 1942 puolella. Eikä hänen ylenemisensä Saksan sotilaallisessa hierarkiassa todellakaan pysähtynyt tuon vuoden, eikä myöskään seuraavan vuoden 1943 aikana, sillä ensiksi hänestä tehtiin kenraalimajuri ja sitten kenraaliluutnantti, joiden tapahtumisen ohella hänet nähtiin useissa komentajan tehtävissä Itä-rintamaan taistelutantereilla, kunnes sitten etelämmäksi Eurooppaa, tarkemmin sanoen Italiaan, erääseen Saksan pääliittolaisista, hänet siirrettiin maaliskuussa 1944, mutta koska tuolloin sota oli kääntynyt melkoisen tappiolliseksi italialaisille, länsiliittoutuneiden taholta, kun oltiin tehty onnistunut maihin nousu Italian maille jo edellisen vuoden 1943 puolella, niin länsirintamalla, tarkemmin sanoen Ranskassa päin, Dietrich von Soltitz toimi sitten saksalaismiehityksen alaisuudessa olleen Ranskan pääkaupungin Pariisin sotilaskuvernöörinä kesäkuusta 1944 eteenpäin aina siihen asti, että kun ensi liittoutuneet ottivat kaupungin haltuun elokuun 26. päivänä, eli vain 2 kuukautta von Soltitzin kaupunkiin saatumisen jälkeen. Ja nyt tässä vaiheessa hyvin monia teistä varmasti kiinnostaa tietää, että mistä syystä johtuen Adolf Hitler ensiksikin päätti käskeä tuhota Pariisin kaupungin näkyvimmät muisto- ja maamerkit. Tuo oli siis sen käskyn tarkemmin selitettävissä oleva sisältö, joka oli siis Saksan miehittämää seutua koko muun Ranskan maan lailla. Ja miksi puolestaan Dietrich von Soltitz kieltäytyi tottelemasta tuota valtiopäämiehen selkeää käskyä, kun muutenkin tuollainen teko kenen tahansa saksalaisen sotilaan taholta oli tuon ajan Saksassa todellinen majesteettirikos. No, vastauksena ja toisenakin kerron tässä ja nytten, että tuo kyseinen Adolf Hitlerin käsky oli sodan jälkeen tehtyjen tutkimusten mukaan melkoisen mielikuvituksellinen ja melkoisen heikkoa tilannetajua Adolf Hitlerin kohdalla osoittanut käsky hyvin näkyvän tuhon aiheuttamisesta Pariisin kaupungissa. Sillä saksalaisilla ei ollut tuolla hetkellä elokuussa 1944 käytettävissä riittävästi räjähdysaineita eikä henkilöstöä iskujen toteuttamista varten, ennen kaikkea Eiffelin tornin ja vaikkapa Riemukaaren maan tasalle räjäyttämiseen, mutta vaikka siis Adolf Hitlerin tuolloin antama käsky ei kovin järjellinen ole loppujen lopuksi ollutkaan, niin käskyn pääasiallinen sisältö, eli Pariisin tunnetuimpien muisto- ja maamerkkien tuhoaminen maan tasalle, ei sinällään ollut mikään uusi sodankäynnin oivallus, sillä halki vuosisatojen on kaupunkeja isketty ajalle riippumatta sotien tapahtumapaikasta ja sodankäynnin tarkoitusperistä. Eikä siis Adolf Hitler ollut todellakaan ensimmäinen eikä myöskään viimeinen valtion pää, joka on tuollaisen käskyn antanut millekään armeijalle sodankäynnin historiassa. Mutta koska Dietrich von Soltitz oli pitkälinjan sotilas, jolla oli sotimisen kokemusta monenlaisista olosuhteista ja joka oli varmasti ainakin päässyt lähelle Adolf Hitlerin sisäpiiriä, oppien samalla tuntemaan, millainen mies todella oli tuolloin Saksan maan johdossa, niin noista syistä johtuen hän teki niin kuin teki elokuun 1944 aikoina, ja jonka johdosta hänestä tehtiin kieltäytymisensä johdosta sankarin veroinen mies Ranskan maassa siitä huolimatta, että hän oli korkeaan sotilaalliseen asemaan noussut, kun hän oli sosialistisen Saksan asevoimissa. Niin kun sitten hänet paljon myöhemmin haudattiin 71 vuoden iässä vuodesta 1966 tuolloisessa Länsi-Saksassa useita ranskalaisia sotilashenkilöitä, korkea-arvoisia sellaisia, oli läsnä hänen hautajaisissaan,
jollaista ei todellakaan tapahtunut kovinkaan monta kertaa von Soltitzin kaltaisten saksalaisten sotamiesten kohdalla toisen maailmansodan jälkeisinä vuosikymmeninä. Mutta mitä jos sittenkin jostain kumman syystä Dietrich von Soltitz olisi totellutkin Adolf Hitlerin antamaa käskyä tuhota Pariisin kaupungin tärkeimmät muisto- ja maamerkit? Miten laajaa hävitystä tuollaisen toiminnan kautta olisi käytännössä voinut syntyä noin loppukesän hetkinä Pariisissa päin vuodesta 1944? Olisivatko tällöin vaikkapa kuuluisat Eiffelin torni ja riemukaari enää pystyssä tänä päivänä keväällä 2021 Pariisin eräänä tunnetuimpina rakennuksina ja myöskin käytännössä koko Ranskan maan tunnetuimpina rakennuksina kanssa? Entä millainen voisi tämä kyseisen saksalaisen sotamiehen jälkimaine olla etenkin juuri Ranskan maalla, jos hän siis olisi toiminut toisin saamansa käskyn kohdalla Adolf Hitlerin tapaiselle valtionpäämiehelle, kun hän vieläpä oli uskollisuuden vallan vannonut? Jotta voisimme ymmärtää tätä kyseistä vaihtoehtoista aikajanaa, jossa siis Dietrich von Soltitz toimiikin täysin toisella tavalla, niin vaikka siis saksalaisilla ei tuolloin ollut käytössään riittävästi räjähdysaineita eikä henkilöstöä tuohon aikaan saamiseen Pariisissa päin, niin on hyvä muistaa, että tuossa vaiheessa toista maailmansotaa elokuussa 1944 Saksan vielä soti hyvin voimallisesti niin länsi kuin myös itärintamalla. Ja vaikkei kuivan maan päällä olisikaan riittävästi voimavaroja löytynyt Pariisin tunnetuimpien rakennusten tuhoamiseen, niin kyllä Luftwaffen Saksan ilmavoimien puolelta olisi aivan varmasti tuhovoimaa aikaan saatu vaikkapa Eiffelin tornin tapaisten rakennelmien murskaamiseen. Eli tässä vaihtoehtoisessa aikanassa Dietrich von Soltitz olisi antanut käytännössä luvan Pariisin tunnetuimpien muisto- ja maamerkkien tuhoamiseen ilmasta käsin pommittamisen kautta. Ja jos siis hän noin olisi toiminut, niin Saksan kokeman tappion jälkeen Dietrich von Soltitz ei todellakaan oltaisi nostettu minkälaisen sankarin asemaan Ranskan maassa, vaan täytenä roistona häntä pikemmin oltaisiin pidetty, kun kerran hänen toisenlaisen päätöksensä kautta iso osa koko Ranskan kulttuurihistoriaa ja perintöä oltaisiin isketty tuhannen päreiksi. Eikä tällöin Ranskan pääkaupunki Pariisi tässä vaihtoehtoisessa nykyhetkessä keväällä 2021 olisi hyvinkin toisenlainen kaupunki, varsinkin kun etenkin sen ydinkeskustaa oltaisiin moukaroitu Luftwaffen taholta sellaisiin käänteen, joita ei taatusti oltaisi jätetty pois toista maailmansotaa käsitelleistä historiankirjoista. Tämä uusi videoniminen tekeleeni on sisällöntönsä puolesta oiva opetushetki siihen liittyen, että miten erilainen voi jonkin ihmisen jälkimaine olla, jos eräänsä hyvinkin merkittävissä tapauksissa olisi tuo kyseinen henkilö toiminut hyvinkin toisella tavalla. Sankarin maineen sijaan täyden konnan maine olisi voinut tulla ja niin edelleen. Mutta samalla en voi olla mainitsematta sellaista aika lailla oleellista asiaa liittyen siihen, että mitä tuo Dietrich von Soltitz-niminen mies ihan oikeasti päätti tehdä, ja oli tottelematta Adolf Hitlerin antamaa selkeää käskyä elokuussa 1944, niin on hyvä huomata tutkiessa vaikkapa juuri tämän miehen elämän historiaa, että Adolf Hitlerin tapaiselle miehelle uskollisuuden valan vannominen ei todellakaan tarkoita sitä, ettei omaa päättäen ja harkintakykyä voisi käyttää. Ja mitä olen tästä kyseisestä miehestä ja hänen elämästään selvää ottanut, niin vaikka kansallissosialistisen Saksan alaisuudessa hän sotikin ja oli monissa hyvin näkyvissä tehtävissä toisen maailmansodan aikoina, ei häntä kovinkaan pahamaineiseksi saksalaiseksi sotamieheksi voi luonehtia, kun kerran Ranskan maassa häntä sankarina edelleen pidetään. Pariisi kun on todella iso osa, ei vain koko Ranskan maan historiaa, vaan myös ranskalaista matkailuelinkeinoa. Althi, eli allekirjoittanut, kiittelee hyvin suurissa määrin
uusimman videoni katsomisesta, johon idean sain aika lailla yllättäen tutkiessani ihan puolivaloilla Ranskan lähihistoriaa tuossa yksi päivä, ja huomasin tuosta kyseisestä miehestä materiaalia täällä netin puolella, niin ajattelin melkeinpä heti, että tuossapa olisi jännän sisältörikas aihe uuden videon rungoksi, ja tässä sitä nytten ollaan lopputulokseen ihan tyytyväisinä. Mutta jos et itse ole samaa mieltä kanssani, niin saa laittaa eriviä mielipidettä tuonne alas kommenttikenttään, en laita todellakaan pahakseni. Ensi viikolla on sitten luvassa pitkästä aikaa kinnaslampi kuunnelmieni sarjan uutta osasta numero 22 merkeissä. Ja tarkemmin sanottuna on luvassa kuunnelmaa sellaisen aihepiiriin liittyen, josta en ole aiemmin kuunnelman poikasta enkä mitään muutakaan erillistä tekeleitä julkaissut. Mutta kerta se on ensimmäinenkin, kuuluu eräs tuttu sanonta. Joten eipä tässä muuta kuin tupetella ensi viikolla lisää oikein kivasti. Moikka moi vielä kerran teille kaikille ja oikein hyvää terveyttä ja jaksamista teille kaikille.